Morjes Jussi. Morjesta! Mitäs sä täällä kokkailet? Korea pullkokia pitäisi tehdä. Ok, ja mausteita menee vaikka kuinka paljon. Kyllä, oiskohan tähän joku helpompi ratkaisu? No ihan varmasti löytyy. Tuoremakupohja on meidän maustamisen konsepti. Siihen kuuluu kokonaisuutena 7 eri tuotetta, 4 maa-alueellista ja sitten on 3 niin sanottua perusmakua. Korea bulgogia olit tekemässä, silloin me lähdetään liikkeelle tällä Korea makupohjalla. Maa-aluepohjiin on laitettu sen kyseisen maa-alueen perusreseptiikan kaikki ne raaka-aineet ja perusmausteet, mitä aina tulee, kun lähdetään sitä reseptiikkaa kasaamaan. Valmistusmenetelmässä on hyödynnetty fermentaatiota, tarkoittaa sitä, että meillä on mausteet ja raaka-aineet ikään kuin auki, ne on siinä täysin käyttövalmiita. Ei tarvitse freesailua, mikä on aina vähän haastavaa ja vie aikaa. Kuulostaa loistavalta. Ja maustemäärää kun katsoo, niin saadaan kyllä säästettyä aika hyvin varastotilaa ja itse asiassa ihan rahaakin. Mitäs nämä 3 tuoremakupohjaa tässä on? Ne on tällaisia niin kuin, ikään kuin perusmakuja näiden meidän maa-alue makupohjien lisäksi. Ja näitä yhdistelemällä voidaan ajatella, että nämä on ikään kuin sellaisia taiteilijan päävärejä ja saadaan rakennettua eri reseptiikkoja. Sanoin tuossa, että nämä on heti käyttövalmiita ja sitä todentaakseen niin voit vaikka maistaa valkosipulin makupohjaa, niin huomaat kuinka pehmeä maku siinä on, mutta silti on se aito valkosipulin voimakkuus siinä mukana. Fermentaatio on kyllä pehmentänyt tämän. Kyllä, se on hyvä valmistusmenetelmä, sillä se tosiaan niin kuin avaa mausteet ja raaka-aineet kukkeimmilleen. Alright, nyt meillä on bulgogi valmis. Mitäs sä oot Jussi mieltä? Miten onnistuu? Erittäin helppokäyttöinen ja autenttinen makumaailma. Tulee just sellainen Korean maku. Siltä vaikuttaa, tuoksu on ainakin ihan mahtava. Käyttömahdollisuudet näissä on todella laajat, lämpöisistä pääruuista aina kylmiin ruokiin. Mä pyöräytin tuossa tommosen Thai kookosdressingin, joka toimii tosi hyvin grillatun kalan tai kasvistenkin kanssa. Helpoimmillaanhan tää menee niin, että sä yhdistät vaan makupohjaa ja majoneesia ja sulla on valmis dippi siinä. Kuulostaa hyvältä ja eiköhän päästä syömään. Jep.